Kyllä. Mut eipä oo kyllä sillä puolella mitään valittamista. Ei kyllä. Tosin olit sitä voinut edes lukioaikaa ymmärtää, että mikä on oleellista. Ja sehän ei oo integraalilaskenta. Jos on silloin oikeesti tajunnut sen mitä nyt, niin ois kyllä varmasti nallittanut puolet luokkalaisista. Tai ainakin edes se yhden. Mitä jännä? Morjesta. Pari kolmas tuoppia ja sit sitä herkkuskumppaa kuppeihin. Mut on tää Maskyt aika hyvä mesta. Aika harvaa paikkaa saa tuoda nykyään huippumalleja. No joo. Mm. Ja ei näitä voi silleen talvisin uloskaan jättää. Aivan. Mut se huippumalleista, mehän tultiin puhumaan naisista. Kauniit ja älykkäät naiset himassa. Ei ois meistä uskonut perkele. Ei ois kyllä. Yes. Loistavaa. Toksia. Kiitti. Mites näin? Ne voi antaa tohon suoraan tytölle. Katos mitä tuli. Kato, mikä tää on? Kato, mies! Mies! Kato, mies! Mies! Noniin, sitten ei ryystämistä. Skumppaa! Kato mitä mä ihme. Ihkuu! Mondi! Irti nyt! Irti! Mondi! Älä juole toista ihan määrä. Miten sä? Yrittäkää nyt tytöt vähän käyttäytyä. Aina saa hävetä tempua. Torri tätäkin ihan tukkamies. Eikö se on niin helvetin kiimasi ollaan heti? Joo, se on joku juoksuaika taas. Noniin, ja nyt ollaan niin katomasentuneita. Noniin, tytöt, otetaan valokuvaa. Katsokaa mikä Pasilla. Tää on hyvä, tätä ne jaksaa kyllä kotonakin vaikka kuinka kauan. No niin, poseeratkaa sitten. Tuliko hyvä? Kyllä, te ootte joo. Maailman näteimpiä huippumalleja. No niin. Se on vaan heti, jos osaa räpsähtää, niin ne poseeraa. Joo, se on totta kai. Ja heti on paljon iloisempia meininkiä. Nyt taas pysyy tyytyväisinä tossa vartin verran. Joo. Sille. On kyllä siistiä. Joo. Huomenna muuten Ikea Lissun kanssa. Älä helvetissä. Ihkuu.